Moi ja tervetuloa Cocktailin pariin. Tänään meidän kuinkassa tehdään drinkki nimeltä Jalexander. Tässä on Irlannin hubetussirklen jäsen, sen verran luntaan, Amy Michelle Seug. En osaa lausua hänen sukunimeen oikein, mutta toivottavasti hän antaa anteeksi. Ja hänen tekemä tällainen kermainen Alexander Twisti Jägerillä. Ja mä ajattelen sitten toisentaa tämän kaataan, miltä tämä maistuu. Ja kaataan vähän, mitä tähän Jalexanderiin oikein tulee. No, tietenkin Jägermeisteriä. Sitten omenamehua. Mä käytän nyt ihan siis suolattamatonta, en tiedä onko se suolattamaton, mutta hyvää omenamehua. En mitään halpis omenamehua, koska ne maistuvat drinkeissä huonolta. Sitten kuohukermaa. Ja sitten lopuksi koristellaan, mulla on kanelia täällä ja sitten on Saksan pähkinää, niin pikkusen murskattuna, niin ripotellaan sinne sprinkle on top. Ja se on siinä. Mutta ei mitään, hei, ravistuttu hörppy. Jäät muuta löytyy metallihommelista. Ruvetaan sitten kun tekemään. Eli 5 senttiä Jägeriä. Monta 2,5 mittaa, niin 2 kertaa. Sitten 5 senttiä omenamehua. Ja lopuksi 2,5 senttiä kuohukermaa. Kieltämättä mielenkiintoisen kombo. Tämä on ehkä enemmän tuonne syksypuolelle menee noin niin kuin teemallisesti. Kohta mä sen näen. Pitempi ravistus kuin normaalisti, koska kerma ohjeessa on 25 sekuntia, mutta ihan niin kauan mä en sitä ravistellut. Sitten siivilöidään. Henkään ei tuplasiivilöinyt, joten ei mekään. Täydellistä. Höpöt. Sitten otetaan tuosta vähän crushed walnuts. Sitä vähän tuohon päälle. Kautta, jos saadaan tuota kaneliakin silleen kivasti. Noin. Ja siitä yksi Aimin tekemä. Jalexander. Kiitoksia. Sitten maistellaan. Okei, kaneli tulee kyllä vahvasti jo heti alkuun. Joo, kyllähän tässä niinku visuaalisesti hyvin tämmönen syksytalvinen juoma on kyseessä. Mut mites maku? Oi. Onpas miellyttävä kombo. Hienosti tulee esille. Toimii siis hyvä kombo. Ja sitten semmoinen rasvainen, kermainen suutuntuma. Tosi hyvä. Ei vielä sattumia joukossa. Joo, hyvä paukku. Erittäin maukas. Kiepsakka, jägeri, sitten hyvä suutuntuma. Hei, kiitoksia teille.